äyrät vehin kyllä. Taktiikka on osattu näköjään meidän osalta oikein. Tiimi toimii kyllä hienosti. Ulkonäkö pettää, että pojat kyllä osaa asiansa ja kokki myös. Ja taas me mennään kaukaa jostain kauas jonnekin. Niin ees tahdo tietää lähemmin. Kunhan vain mennään. Neljä ystävää ja valtatie. Älä vielä vie, älä vielä meitä kotiin vie. Älä vielä vie, älä vielä vie, älä vielä meitä kotiin vie. Seuraavan päivän ensimmäinen. Hipaisi otsaa siipi perhosen.